No nyt on niin paljon fabulousness on stage. Ketä te ootte? Mä olen drag queen Xenia ja tässä on upeat afrodisiak-tanssijat. Nice! Ja ihanat luukit. Ja minkä takia tulitte tänne tänään? Se oli semmonen aika yhteistuumin mietitty sellainen juttu, että kyllä niin kuin, että jos talent tulee, niin kyllä me sinne lähdetään ja me annetaan kaikkemme ja näytetään, että mitä erikoista meidän ryhmässä on. Ihanaa. Tulitteko se tänne voittamaan? Tietysti. No näin! Sitä mä halusin kuulla. Hei, te olette upean näköisiä. Just take it away. Olkaa hyvä. Attention all officers. Attention all officers. Please be on the lookout for inmate 9481. I love my coffee with two sugars in it. High heels and my glowy dripping, drinking. I get all fired up. It's good, but I'm working with it. And things that I could get rid of. Ain't nobody keep it up. I made a few mistakes. I regret it nightly. I broke a couple hearts. Kiitos, että tulitte tänne ja pisitte bileet pystyyn. Kiitos, että toitte glitteriä ja big sexy hey ja korkokengät. Mä rakastan tätä. Ja oikeesti nyt mun on pakko kertoa, että siis ihan sika vaikee tehdä tommoista koreografiaa tommosissa korkkareissa. Siis näyttäkää nyt niin kuin noin oikeesti. Kattokaa näitä. Ihan crazy. Joo, aplodit sille. No olihan tässä vauhtia ja sitten tämä tukat heiluu oikein hyvin ja iskevä, mutta nämä liikkeet sinällään ei ole kovin vaativia, mutta kun ne esitetään terävästi aksentoituna, niin silloin se toimii ja loppuliikkeestä ihan plussaakin. Kiitos. Okei, no mitä Jorma, oot mieltä? Ei jatko. Hei, boo! Jorma! What? Mä oon niin pettynyt, okei. Mä olisin halunnut nähdä kyllä paljon enemmän bling blingiä jatkossakin. Mä sanon jatkoon. Yes! Sanon tänään, ei jatko. No hei, ihan sama mitä mieltä te ootte. I don't care. Mä haluan te! Mahtavaa. Terveisiä, olette Kristalle vielä lähettää. Ihan älytöntä. We make you proud. Yes. Me näytetään. Hyvä jengi.